Olen siis Timo Uotila ja olen asunut Puistolassa aivan syntymästäni lähtien. Synnyin jo juuri ennen talvisotaa. Isäni ja äitini muuttivat tänne Puistolaan jo vuonna 1938. Se taisi olla juuri samana viikonloppuna, jolloin Malmin lentokenttä avattiin. Ja minä synnyin sitten vuoden 1939 maaliskuussa ja elin täällä aina 60-luvun puoliväliin asti. Ja sitten olen asunut tuota eri puolilla Helsinkiä ja Australiassakin 3 vuotta ja niin edelleen. Ja palasin sitten 90-luvun alussa tuohon ihan naapuriin Tapanilaan. Ja minusta Tapanila on oikeastaan osa Puistolaa. Isäni oli siis kuvanveistäjä, mutta ensimmäiset minun elinvuoteni hän vietti tuolla rintamalla Karjalan kannaksella taisteluissa. Ja vasta 1944 jälkeen hän sitten palasi taas kunnolla Puistolaan. Muistan hyvin vuoden 1944 helmikuun pommitukset, jolloin pommeja putosi tänne Tapanilaankin. Ja sitten elelin täällä ja tutustuin ihmisiin ja elämään ja kävin Puistolan kansakoulua vuodesta 1946. Ja sitten mielenkiintoisia ihmisiä, joihin pidimme jatkuvasti yhteyksiä 50-luvulla, olivat tuolla Mikko Ampujan talossa asuvat työläiskirjailijat. Ja heistä erityisesti Otto Varhia ja Into Kallio. He molemmat kävivät meillä jatkuvasti. Heillä ei ollut puhelinta siellä omassa talossaan, joten he soittivat kaikki puhelunsa meiltä. Ja sitten niin myöskin pidettiin kovin yhteyttä muutenkin. Ja erityisesti tuo Otto Varhia oli sellainen, joka oli erityisesti yhteydessä meihin lapsiin, Ilkkaan, minuun ja Pekkaan. Ja hiukan sitten vielä pikkusiskoomme Lauraankin.